No niin, hyvää tai iltaa. Ja tässä kysytään näinpä, että miten ilta on mennyt. Ja sitten kysytään vielä toisella, kysytään vielä sitten, että vastaukseksi, tai kysytään vielä, että näin, että mitä olet syönyt tänään? Vai oletko syönyt tänään mitään? Ja tällaista. Ja se joku luulee, että mä syön nyt, mutta ne on pullat on huomiselle. Huomiselle kahvin kanssa. Huomenna otetaan sitten tossa noita ja tällaista. Eli ihan hyvin on tässä tää ilta mennyt ihan mukavasti. Ja joo, iltapalaksi mä otan nyt tällaisen omenan. Ja vähän suorastriimisekoitus. Tässä on sekoitettuna suorastriimi juomaa. Tätä suorastriimi juomaa. Tätä vadelmaa ja sitten energy drink mangoa sekaisin tuohon suorastriimiin. Tähän on sekoitettuna. Maistetaanpas. Paljon parempi maku mitä siinä mangossa on, ja hyvin häviää toi mangon maku, ja tulee just ton tän, hyvin tulee tän makunen, tää tulee hyvin, vadelma tulee sitä esille hyvin ja peittää ton energiamangon pois tosi hyvin, että hyvin on mennyt tää ilta tässä touhutessa ja tai tossa ja tällaista. Joo, jos joku, niin kun mä nyt sanon tän viimeisen kerran, että oon kattellut noita, että jos alkaa se toi varastoalan koulutus, jossa saan sen trukkikortin, ja sitten sen jälkeen, kun mä olen sen, että mulla on trukkikortti kädessä, niin mä alan oikein hakemaan näihin varastofirmoihin, ja sit voin sanoa, että mulla on tuore trukkikortti, olen sen suorittanut, niin sit ne voi ehkä palkatakin. Aikaisemmin ne ei niin hirveästi ottaa ne varastoon, ehkä tämän pikkuhommaa tekee, mutta sitten siellä firmassa kysytään, että onko trukkikorttia. Kun ei ole, niin sitten ei saa ajaa. Että ensin se kortti, ja sitten voidaan päästä vasta ajeneen sitten ja muutenkin tuossa varastolla sitten paremmin touhuaamaan. Jep, kyllä. Tällaista ja joo, tossa mä oon kattonut kanavaa, että mun on kaikki kanavassa kunnossa. Tollasta ja eli kiitoksia kaikille, oikein tasapuolisesti kaikille katsojille ja kaikille kommentoijille ja kaikille oikein tasapuolisesti kiitoksia tästä, eli toivotan oikein. Ja tää ilta menee tästä ja jatketaan tästä, niin hyvää torstai-illan jatkoa vaan, ja kyllä se tästä, eli omenaa naamariin, ja kyllä se tästä ilta vielä iloksi muuttuu näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä.